Hieno homma, ollaan löydetty täältä SAK:n puheenjohtaja Jarkko Euranta. Mikä on päivän meno? Aika tiivis meno, mutta toisaalta myös hyvä fiilis, kun on kevät tulossa ja aurinko paistaa. Täällä vähän katto ympärille löytyy kaikennäköistä pientä projektia vielä. Voitko kertoa, että missä me ollaan? Me ollaan SAK uudessa toimistossa ja nyt itse asiassa istutaan tässä SAK:n hallituksen tulevassa tilassa, joka vielä on rakenteilla. Muutama viikko sitten tuossa Hakaniemen rannasta lähti tuttu ja turvallinen SAK:n kyltti irti. Eikö meidän vastustaa ja laittaa itse kiinni narulla siihen kylttiin vai meneekö ihan helposti tämä muutos? Uutta kylttiä varmaan laitellaan tuonne hetken päästä aika korkealle tämän talon seinään. Tuleeko uusi kyltti näkymään Etelärantaa asti? No, ehkä se punainen hehku sieltä kajastaa ainakin taivaanrannasta, että voivat sitten vilkuilla tänne päin. Mä oon kiinnittänyt huomioon, että sekä sulla että STTK Antti Paolla on usein tämmöistä pinkkiä paitaa päässä, niin liittyykö tämä tähän tematiikkaan, että liputetaan vähän? No joo, se ehkä kuvaa sitä, että pitää olla semmoista edes häivähdyspunaista kuitenkin myös työmarkkinajohtajilla. Onko työmarkkinajohtaja uskottava sille jo niin sanottuja neuvottelusilmapusseja? Niinhän se voi olla, että työmarkkinapanda, eli tätä mustasilmäinen neuvottelujohtaja tai puheenjohtaja. Kyllä siinä on jo kulttuuri muuttunut, että entistä enemmän pyritään myös tekemään ihan ratkaisuja niin sanotusti virka-ajassa. Joo, toivotaan, että nämä pandat tulee tosiaan valmiista eikä nyrkiniskuista. Että... Niin, ja ottaa huomioon vielä, että kun Kiinakin toi omat pandansa tänne, että ei tarvitse ruveta myöskään maksaa näistä työmarkkinapandoista veroa sinne tuota Kiinan suuntaan. Oot kotosi Naantalista. Se vetää vuotuisesti tai heinäkuussa on tämmöistä Unikeon päivää. Kuka Sipilän hallituksen ministeri on nukkunut eniten, kenet pitäisi herättää heinäkuussa? No ehkä Pirkko Mattila pitäisi herättää. Että kyllä tämä aktiivimalli ja koko tämä työllisyydenhoitoon liittyvät, työttömyysturvaan liittyvät kysymykset, jotka hänen vastuullaan on, niin kyllä hänet pitäisi herättää. Sulla lukee tuolla CV:ssäsi, että harrastat vanhaa traktorinomaa yksikössä, niin voisitko vähän avata tätä vielä tarkemmin, että mitä tällä haetaan? No joo, sillä haetaan sitä, että tuolla mökillä on semmoinen vuoden 58 Deutz traktori. Se vaatii semmoista hellää hoivaa ja huolenpitoa, että se aina talven jäljiltä lähtee käyntiin. Onko semmoiset radiokuulokkeen peltorit päässä, jos ajat sille? No on nekin jo välillä, että sen verran on railakas ääni, kun ei minkäännäköisiä eristyksiä ole eikä hyttiäkään ole, niin joo. Se on sitten meno vähän sama kuin EK-neuvottelupöydässä. Kiitoksia erittäin paljon, että pääsin tänne uusiin tiloihin ja erittäin mukavaa kevättä ja aurinko vähän paistaa, niin nautitaan siitä. Joo, kiitos oikein paljon ja tulkaahan toistakin.